Jumalan rauhaa. Me todellakin eletään kliseenomaisestikin hyvin mielenkiintoista aikaa. Nykyään yhä suositumpaa on toimia ja elää Jumalan tahdon tai Raamatun sanan opetuksen vastaisesti. Ja aina silloin tällöin kuitenkin kuulee väitettävän, että Suomi olisi kristillinen tai kristitty maa. Mutta mitä todella tarkoittaa olla kristitty? Palautetaan jälleen mieleen. Kristitty ei tarkoita ihmistä, joka uskoo, että Jumala on olemassa. No tarkoittaako se sitten sellaista ihmistä, joka käy kirkossa tai kuuluu johonkin kirkkoon? Ei. Kristitty, sehän ihan loogistakin ymmärtää, tarkoittaa ihmistä, joka uskoo Kristukseen. Jeesukseen Kristukseen, joka elää, joka oli kuollut meidän syntiemme tähden, kaikkien maailman ihmisten syntien tähden, mutta joka nousi kuolleista, joka elää ja tänä päivänä taivaan Isän luona taivaassa rukoilee meidän puolestamme. Ja on pian jo tuleva noutamaan omiaan taivaan kotiin. Viime aikoina on aina välillä herätty ihmettelemään, että mihin on menossa tämä niin sanotun kristityn maan. Tässä jo äsken todettiin, että Suomi ei ole kristitty maa, mutta kun jotkut niin haluavat väittää, niin mihin on tämän niin sanotun kristityn maan uskonnon opetus menossa? Voisin kertoa lyhyesti oman kokemukseni koulun uskonnon opetuksesta. Seiskaluokasta lukioon. Seiskaluokan ensimmäisellä viikolla mulla oli uskovainen uskonnonopettaja, mutta hän ei kestänyt oppilaita, jotka koko ajan pilkkas ja ei halunnut kuunnella. Se oli vain yhden, oliko sitä tunti viikossa, niin se oli yhden tunnin. Ja sitten tuli opettaja, joka sanoi, että mulle on sitten turha tulla sanoa, että mä en usko Jumalaan, kun en mä itsekään tiedä, onko Jumalaa olemassa. Se oli loppu 7-luokan. Sitten 8- ja 9-luokalla mulla oli opettaja, joka opetti näin. Kun me kuollaan, meistä tulee tähtipölyä. Ja sitten lukiossa, lukion ensimmäisellä, mulla oli uskonnon opettaja, joka avoimesti pilkkasi Raamattua. Ja hän kehotti lukemaan Raamattua siinä mielessä, että löydätte sieltä virheitä. Siinä vaiheessa mä olin itse jo elävässä uskossa. Olin edellisenä kesänä käynyt kasteella. Ja menin sitten välitunnilla juttelemaan tämän opettajan kanssa. Kun hän nimittäin ihmetteli muun muassa sitä, että huomaatte, että Raamattu ei voi olla totta, kun Aadam ja Eeva mukamas, siis hän väitti, saivat vain 2 lasta, Aapelin ja Kainin. Ja kun toinen tappoi toisen, niin miten ihmeessä siitä sitten ihmissuku pääsi jatkamaan? Mä etsin tekstiä ja näytin, että Aadam ja Eevahan sai vaikka kuinka paljon lapsia sitten vielä myöhemmin. Eli ihan perustelemattomillakin väitteillä suorastaan. Jostain syystä tämän opettajan täytyy väittää, että Raamattu ei pidä paikkaansa.
sitten lukion loppuajan oli uskonnon opettaja, joka käytännössä vertasi kaikkia uskontoja filosofiaan. Hän olikin samalla myös filosofian opettaja. Että tämä on jo noin 10 vuoden takaa nämä kokemukset, miten nyt lasketaan siitä. Siinä on useampi vuosi peräkkäinkin, niin kuin huomasitte. Niin minkälaista se mahtaa olla nykyään? Että millään tavalla ei ainakaan normaali suomalainen koululaitoskaan edes auta sitä, että ihmiset kiinnostuisi Jumalasta, elävästä Jumalasta. Se korkeintaan laitetaan kaikki uskonnot ja kaikki erilaiset mahdolliset epäjumalat samalle viivalle elävän Jumalan kanssa. Ja samalla vielä jotkut sanoo, että Suomi on kristitty maa. No kuinka ollakaan sitten, nyt ihan viime aikoina, niin on alettu huomaamaan, että nämä lait, joita eduskunnassa säädetään, ei oikein nekään ole, niin kuin on ennen väitetty, sopusoinnussa 10 käskyn kanssa. Esimerkkinä nyt tämä sukupuolineutraali avioliittolaki. Mutta tässä on nyt ehkä jo riittävästi ihmetelty maailmanmenoa niin sanotusti. Vielä kummallisempaa tässä kaikessa nyt on se, että kristityksi ihmiseksi itseään kutsuvat ihmiset on, niin kuin sanonta kuuluu, kulkee laput silmillä, jos ei nyt aivan unessa. Ei niin kuin suostu näkemään, että missä ajassa me eletään. Ensimmäisestä Pietarin kirjeestä 4:17. On tullut tuomion aika, ja tuomio alkaa, huomatkaa mistä, Jumalan huoneesta. Mutta jos se alkaa meistä, mikä onkaan niiden loppu, jotka eivät taipu uskomaan Jumalan evankeliumia. Eli Jumalan tuomio alkaa hänen omistaan. Jumalan huoneesta, niin kuin täällä sanotaan. Ja seuraava jää, jos hurskas pelastuu vaivoin, miten käykään jumalattoman ja syntisen? Tänä aikana on hyvin suosittua opettaa, että mitä väliä sillä nyt on, miten sä elät, että sä nyt pelastut kuitenkin, kun sä uskot. Minkälaista uskoa se sitten on? Milläs tavalla Abraham julistettiin vanhurskaaksi? Jumala julisti Abrahamin vanhurskaaksi, koska Abraham uskoi Jumalaa. Siinä tekstissä ei sanota Jumalaan, 1 Mooses 15:6. Silloin vielä nimellä Abraham. Uskoi Herran lupaukseen, ja Herra katsoi hänet vanhurskaaksi. No onko se sitten eri käännöksissä vai miten, mutta Herran, mihinkä hän uskoi, ei Jumalan olemassaoloon, vaan hänen lupaukseensa, ja sen jälkeen Herra katsoi hänet vanhurskaaksi. On siis eri asia uskoa Jumalan lupaukseen kuin vain Jumalaan. Jeesus sanoo ilmestyskirjassa.
Efesoksen seurakunnalle. Ilmestyskirjan 2:4. Mutta sitä en sinussa hyväksy, että olet luopunut ensiajan rakkaudesta. Rakkaudesta Herraa kohtaan. Meilläkin on saattanut olla, kun olemme tulleet uskoon tuntemaan Jeesuksen, se ensirakkaus. Ja se on ollutkin, jos todella olemme uskoon tulleet, uudesti syntyneet. Mutta olemme saattaneet kylmentyä tässä ajan saatossa. Ristin ryöväriopetus on yleinen peruste siihen, että miksi vain uskot ja ei ole mitään väliä sitten teoilla. Ristin ryöväri ei enää voinut jatkaa elämäänsä maan päällä. Jeesus lupasi hänelle taivaspaikan. Hän siinä hetkessä tunnusti Jeesuksen. Tämä sama koskee meitä. Tulemme uskoon, uudesti synnymme Pyhästä Hengestä, opimme tuntemaan Jeesuksen. Jos me heti kuolemme, taivaspaikka on meillä. Mutta elämä jatkuu tässä ajassa. Sen takia me tarvitaan päivittäistä Pyhän Hengen työtä ja uudistusta. Me ei voida alkaa elää niin kuin siat rapakossa uskoon tulon jälkeenkään. Tiituksen kirjeen 2:1. Jakeet 11 ja 12. Jumalan armo on näet ilmestynyt pelastukseksi kaikille ihmisille. Ja se kasvattaa meitä hylkäämään jumalattomuuden ja maalliset himot ja elämään hillitysti ja oikeamielisesti ja Jumalaa kunnioittain tässä maailmassa. Eli huomasitteko, mitä tässä sanotaan? Jumalan armo. Eli armo, se ihana asia, niin kuin monikin myöntää ja tunnustaa, että armohan on hyvä asia. Totta kai, näin onkin. Mutta mitä tämä Jumalan armo tekee? Se kasvattaa meitä hylkäämään jumalattomuuden ja maalliset himot, tai maailmalliset himot suorastaan, niin kuin täällä sanotaan. Ja elämään mitenkä? Irstaasti vai ei? Hillitysti. Oikeamielisesti ja Jumalaa kunnioittaen tässä maailmassa. Siis armo tekee tätä, Jumalan armo, Pyhän Hengen kautta. Ja täältä Galattalaisten 5:luvusta näitä tuttuja jakeita. Meillä oli myöskin tutkistelussa äsken. Lihan aikaansaannokset, siis 5:19 jakeesta alkaen. Lihan aikaansaannokset ovat selvästi nähtävissä. Niitä ovat simeettömyys, irstaus, saastaisuus, epäjumalien palveleminen, noituus, vihamielisyys, riidat, kiihkoilu, kiukku, juonittelu, eripuraisuus, lahkolaisuus, kateus, juomingit, remuaminen ja muu sellainen. Varoitan teitä, kuten olen jo ennenkin varoittanut, huomatkaa. Ne, jotka syyllistyvät tällaiseen, eivät saa omakseen Jumalan valtakuntaa. Ja 24. jae. Ne, jotka ovat Jeesuksen Kristuksen omia, ovat ristiinnaulinneet vanhan luontonsa himoineen ja haluineen. Eli jos olen Jeesuksen oma, niin tarkoittaa,
että minä olen ristiin naulinnut vanhan luontoni himoineen ja haluineen. Ja 25. jae. Jos me elämme hengen varassa, meidän on myös seurattava hengen johdatusta. Meidän on seurattava hengen johdatusta. Omas voimassa tämä ei onnistu. Meidän todella tulee nöyrinä tajuta oma tilamme ja tehdä parannus. Tämä koskee kaikkia. Mulla oli eilen tosi mielenkiintoinen tapaaminen Jumalan johdatuksesta. Olin yhdessä ravintolassa syömässä. Ja oikeastaan mietin, että menenkö ollenkaan sinne vai menenkö vain nuorten tilaisuuteen, joka samaan aikaan olisi ollut meidän seurakunnan nuorten tilaisuus. Ajattelin, että no käyn nyt syömässä ainakin ensin, että en mene suoraan tonne. No kuinka ollakaan, sinne samaan aikaan ja viereiseen pöytään tuli eräs nuori mies, joka alkoi puhua puhelimessa siinä rohkeasti. Se oli paljon väkeä, se on Helsingissä sellaisessa paikassa, jossa siinä oikeastaan monta ravintolaa vierekkäinkin ja paljon ihmisiä kulkee koko ajan ohi. Niin hän alkoi puhua puhelimessa hengellisistä asioista ja uskosta. Ja että kuinka Herra on häntä johdattanut ja Herra on ollut hyvä häntä kohtaan. Ihan kuuluvaan ääneen puhu siinä. Ja mä iloitsin, että ihanaa, täällä on muitakin uskovia yhtä aikaa syömässä. No sitten hänen keskustelunsa siinä puhelimessa jatkuu jonkun kanssa ja hän totesi, että nykyään on tullut mulle aika monikin sanomaan, että kuinka me eletään luopumuksen ajassa ja kuinka selkeästi näkee, että Herran tulo on lähellä. Ja että monet on jättänyt luterilaisen kirkon, kun se on niin luopuneessa tilassa. Hän sanoi näin rohkeasti tämän. Niin siinä vaiheessa mä en enää voinut olla hiljaa. Mä sanoin viereisestä pöydästä, aamen ja halleluja. Niin sitten hän sanoi siinä, että mä oon täällä syömässä, niin täällä vieressäkin huudellaan aamenta. Että näköjään Herra on tosiaan nostanut tämän asian muillekin sydämelle. Ja sain sitten tutustua, kun hänellä puhelu loppui, niin tähän henkilöön. Hän kertoi, että hän on mukana palvelutyössä tällaisessa kuin Repent Finland. Voi netistä googlettaa. Ja hän kertoi, että kuinka tärkeää tänä aikana on tämä parannuksen tekeminen ennen kuin Jumala voi lähettää tämän herätyksen, jota sitten seuraa nämä ihmeet ja merkit. Ja kuinka lähellä tosiaan Herran tuloa me ollaan. Ja mä iloitsin siinä, kun hänen kanssa keskustelin, että kiitos Herralle. Tämä oli ihan johdatus, että saatiin näin tutustua. Ja tosiaan Jumala on tänä aikana avannut monien ihmisten silmiä näkemään, että missä ajassa me eletään. Että Jeesuksen takaisin tulo on todella lähellä. Ja nyt olisi tärkeää, kun tämä maailma vie niin helposti meidät kristitytkin mennessään, niin todella nöyrinä olla Herran eessä ja tehdä parannus. Ja olla kuulijainen Pyhän Hengen äänelle. Todellakin oikea kristitty tuntee Herransa ja vapahtajansa Jeesuksen Kristuksen ja tahtoo seurata häntä. Nyt tänä aikana Jeesus kutsuu kaikkia kristittyjä myöskin adventisteiksi ja ymmärtäkää tämä oikein. Nyt on jo selvitetty, mitä tarkoittaa sana kristitty.
nyt seuraavaksi palautetaan mieleen, mitä tarkoittaa sana adventisti. Tarkoittaa ihmistä, joka odottaa Herran tuloa. Advent-sana tarkoittaa saapumista. Odotetaanko me Herran tuloa, rakkaat sisaret ja veljet, taivaan pilvissä, kun hän saapuu? Adventti sanomaa mitä ajankohtaisin. Siksi on niin surullista, suorastaan ironisen surullista, kun viime aikoina on meillä monet uskovat nuoret jättänyt seurakunnan ja sanoo, että adventtikirkko on niin ja niin hölmö, että haluaa olla jossakin muussa kirkossa mieluummin. Mä en itse uskaltaisi millään tavalla halveksia Jumalan adventtisanomaa, koska se on viimeinen sanoma, joka kertoo Herran tulosta. No sitten, jos me ei odoteta Herran tuloa, mitäs väliä sillä on? Sitten voidaan ihan vapaasti halveksi hänen tulonsa sanomaa. Mutta jos me odotetaan, niin miksi halveksittaisi sitten adventtisanomaa? Sanomaa Herran takaisin tulosta. Kiitos rakas pyhä taivaallinen Isä sinun suunnattoman suuresta hyvyydestäsi meitä jokaista kohtaan. Kiitos siitä, että lähetit Jeesuksen kuolemaan meidän puolestamme, Herra. Kiitos siitä, että saamme sinun armostasi kuulua tähän verellä pestyjien joukkoon, kun Golgatan työhön vedoten pyydämme, Herra, syntejämme anteeksi. Kiitos siitä, että haluat nyt todella uudistaa meidät sinun pyhällä hengelläsi, Herra. Ja haluamme joka päivä vaeltaa tässä yhä pimenevässä maailmassa sinun henkesi voimassa ja olla sinun valonasi ja suolanasi, Herra, tässä maailmassa. Ja Herra, jos saamme osaksemme pilkkaa, niin kiitos siitä, Jeesus, että saamme silti pysyä sinun lapsinasi. Oi, kuinka paljon sinua pilkattiinkaan, Herra. Ja vaikka sitä pilkkaa tulisi valheveljiltä, niin sanotuilta kristityiltäkin, niin Herra, kiitos, että sinä lohdutat ja rohkaiset. Ja lopulta annat meidän ymmärtää, että meidän koti ei ole tässä maailmassa, Herra, vaan meitä odottaa taivaan koti, Herra, ja sitten lopulta uusi maa. Jeesus, sinun pyhässä nimessäsi siunaa tämä loppusapatin päivä ja alkava viikko. Jeesuksen nimessä kiitos ja ylistys olkoon iankaikkisesti. Aamen.